Mikään ei tule ilmaiseksi. Hei kaikki! Tänään haluan kertoa teille merkityksellisen tarinan. Tämän tarinan nimi on Mikään ei tule ilmaiseksi. Tämä on tarina kovasta työstä, rohkeudesta, kärsivällisyydestä ja toivosta. Se näyttää meille, että menestys ei tule helposti. Jos haluamme paremman elämän, meidän täytyy tehdä kovasti työtä, emmekä saa luovuttaa. Oli kerran nuori mies nimeltä Leo. Hän oli 20 vuotta vanha. Hän asui pienessä ja rauhallisessa kaupungissa vuorten lähellä. Leolla oli suuri unelma. Hän halusi omistaa oman leipomon jonakin päivänä. Hän halusi tulla menestyväksi yrittäjäksi. Hän halusi myös antaa perheelleen paremman elämän. Mutta Leon elämä ei ollut helppoa. Hänen perheensä oli köyhä. Hänen isänsä Mark teki kovasti työtä joka päivä, mutta hän ei tienannut paljon rahaa. Hänen äitinsä siivosi koteja auttamakseen perhettä. Leolla oli myös pikkusisko nimeltä Sophie. Hän oli vain 10 vuotta vanha. Sophie rakasti Leoa paljon. Hän katsoi Leoa kuin sankaria. Eräänä iltana Leo istui pienen talonsa ulkopuolella. Hän katseli auringon laskua. Hänen sydämensä oli raskas. Hän sanoi itselleen, haluan antaa perheelleni paremman elämän. Mutta miten voin aloittaa? Meillä ei ole edes tarpeeksi rahaa jokapäiväiseen elämään. Seuraavana päivänä Leo puhui isälleen unelmastaan. Hänen isänsä kuunteli tarkasti. Sitten hän sanoi, Leo, unelmat eivät ole helppoja. Jos haluat jotakin, sinun täytyy tehdä työtä sen eteen. Aloita siitä, mitä sinulla on, vaikka se olisi hyvin vähän. Leo mietti isänsä sanoja syvästi. Sitten hän sai idean. Hänen kaupungissaan monet ihmiset pitivät tuoreesta leivästä. Mutta lähellä ei ollut hyvää leipomoa. Ihmisten täytyi matkustaa kauas ostaakseen tuoretta leipää. Leo päätti alkaa myydä tuoretta leipää kaupungissaan. Mutta hänellä oli yksi suuri ongelma. Leolla ei ollut rahaa ostaa leipää. Silti hän ei halunnut lopettaa. Hän päätti yrittää. Leo käveli pitkän matkan tapaamaan vanhaa leipuria nimeltä Herra Andersson. Herra Anderssonilla oli pieni leipomo kaupungin ulkopuolella. Hän oli vanha mies, mutta hän oli ystävällinen ja viisas. Leo seisoi herra Anderssonin edessä ja sanoi, Herra, haluan myydä teidän leipäänne kaupungissani. Mutta minulla ei ole rahaa maksaa ensin. Voitteko luottaa minuun 1 viikon? Minä myyn leivän, maksan teille takaisin ja pidän vain pienen voiton. Herra Andersson katsoi Leoa ja kysyi, miksi minun pitäisi luottaa sinuun, nuori mies? Leo vastasi, koska olen tosissani. Olen valmis tekemään kovasti työtä. Teen parhaani todistaakseni, että olen luottamuksen arvoinen. Herra Andersson oli hetken hiljaa. Sitten hän sanoi, hyvä on. Annan sinulle leipää 1 viikoksi, mutta jos petät minut, älä tule takaisin. Leo oli hyvin onnellinen. Seuraavana aamuna Leo heräsi hyvin aikaisin. Hän meni herra Anderssonin leipomoon, otti tuoretta leipää ja toi sen takaisin kaupunkiin. Hän laittoi pienen pöydän torin lähelle. Sitten hän alkoi myydä.
Hän hymyili ja sanoi, tuodetta leipää, lämmintä ja herkullista leipää. Aluksi ihmiset eivät olleet varmoja. He eivät tienneet, oliko leipä hyvää. Mutta Leo oli ystävällinen ja kohtelias. Pian hänen ensimmäinen asiakkaansa tuli. Sitten tuli toinen asiakas. Päivän lopussa Leo oli myynyt kaiken leipää. Hän sai pienen voiton. Sinä iltana hän meni takaisin herra Anderssonin luo ja maksoi hänelle. Herra Andersson hymyili ja sanoi, pidit lupauksesi, tule takaisin huomenna. Siitä päivästä lähtien Leo teki kovasti töitä joka päivä. Hän heräsi aikaisin aamulla, hän käveli leipomoon, hän kantoi leivät takaisin kaupunkiin, sitten hän myi leipää hymyillen. 2 kuukauden jälkeen Leo oli säästänyt tarpeeksi rahaa ostaakseen pienen kärryn. Kärry auttoi häntä kantamaan enemmän leipää. Eräänä päivänä asiakas sanoi hänelle, Leo, miksi et leivo omaa leipää? Sinä olet hyvä myymään leipää, jos leipoisit itse, voisit ansaita enemmän rahaa. Tämä ajatus innosti Leoa, mutta se myös pelotti häntä. Hän ei ollut koskaan leiponut leipää ennen. Silloin Leo ymmärsi jotakin tärkeää. Mikään ei tule ilmaiseksi. Menestys ei tule ilmaiseksi. Taito ei tule ilmaiseksi. Raha ei tule ilmaiseksi. Parempi elämä ei tule ilmaiseksi. Jos hän halusi menestyä, hänen täytyi oppia. Hänen täytyi tehdä kovasti työtä. Leo ei voinut lopettaa ajattelemasta leivän leipomista. Jos hän osaisi leipoa itse, hänen ei tarvitsisi olla riippuvainen herra Anderssonista koko ajan. Hänen voittonsa voisi olla suurempi. Mutta hänellä oli yksi suuri ongelma. Hän ei osannut leipoa. Siksi Leo päätti pyytää apua herra Anderssonilta. Seuraavana päivänä, kun hän oli maksanut herra Anderssonille, Leo sanoi, Herra, voisitteko opettaa minulle, miten leipää leivotaan? Herra Andersson katsoi häntä ja nauroi vähän. Hän sanoi, miksi minun pitäisi opettaa sinua? Jos leivot omaa leipää, et ehkä enää nosta leipää minulta. Se ei ole hyvä asia minun liiketoiminnalleni. Leo katsoi häntä ja sanoi, olette oikeassa, mutta en koskaan unohda ihmistä, joka antoi minulle ensimmäisen mahdollisuuden. Jos menestyn, kunnioitan teitä aina. Autan myös teidän leipomoanne kun moin. Herra Andersson mietti hetken, sitten hän sanoi, hyvä on, minä opetan sinua, mutta leipominen ei ole helppoa. Se vaatii aikaa, se vaatii kärsivällisyyttä, se vaatii kovasti työtä. Oletko valmis? Leo sanoi, kyllä, olen valmis. Siitä päivästä lähtien Leo tuli herra Anderssonin leipomoon ennen auringon nosoa. Hän saapui joka aamu ennen kello 6. Herra Andersson opetti hänelle, miten jauhot, vesi, hiiva ja suola sekoitetaan. Hän opetti, miten taikinaa vaivataan. Hän opetti, miten odotetaan, miten leivotaan ja miten tehdään hyvää leipää. Aluksi Leo teki paljon virheitä. Joskus leipä oli liian kovaa. Joskus se oli liian pehmeää. Joskus se paloi. Joskus se ei noussut. Hänen kätensä olivat väsyneet. Hänen kehonsa oli väsynyt. Myös hänen mielensä oli väsynyt. Eräänä päivänä Leo teki taas huonon leivän. Hän istui alas ja tunsi itsensä hyvin surulliseksi. Hän sanoi itselleen, ehkä en ole tarpeeksi hyvä. Ehkä minun pitäisi lopettaa. Mutta sitten hän muisti isänsä sanat. Unelmat eivät tule ilmaiseksi. Leo muisti myös, miksi hän aloitti. Hän halusi auttaa perhettään. Hän halusi antaa pikkusiskolleen paremman tulevaisuuden. Hän halusi todistaa,
että hänen elämänsä voisi muuttua. Niinpä hän nousi jälleen. Hän sanoi, en luovuta. Seuraavana aamuna Leo palasi leipomoon. Hän harjoitteli taas. Hän kuunteli tarkasti. Hän katsoi jokaista vaihetta. Hän yritti uudelleen ja uudelleen. Vähitellen hänen leipänsä muuttui paremmaksi. 2 viikon jälkeen herra Anderson maistoi Leon leipää ja hymyili. Hän sanoi, tämä on hyvää, Leo. Sinä olet valmis. Leo oli hyvin onnellinen. Hän vuokrasi pienen uunin ja alkoi leipoa leipää kotona. Hänen perheensä oli ylpeä hänestä. Hänen pikkusiskonsa Sophie auttoi häntä myymään leipää. Hänen äitinsä auttoi valmisteluissa, kun Leo työskenteli myöhään illalla. Hänen isänsä rohkaisi häntä joka päivä. Pian Leo ei myynyt vain leipää. Hän teki myös pieniä kakkuja ja yksinkertaisia leivonnaisia. Kaupungin ihmiset rakastivat hänen tuotteitaan. He sanoivat, Leon leipä on tuoretta ja herkullista. Hänen kakkunsa ovat myös todella hyviä. Leon liiketoiminta alkoi kasvaa. Mutta menestys ei vieläkään ollut helppoa. Eräänä päivänä kaupunkiin avattiin uusi leipomo. Sen omistaja oli nuori mies nimeltä Erik. Erikin leipomo näytti kauniilta. Siellä oli kirkkaat valot, kauniit pöydät ja hienot pakkaukset. Monet ihmiset olivat uteliaita. He alkoivat ostaa leipää ja kakkuja Erikiltä. Leo huomasi, että vähemmän ihmisiä tuli hänen luokseen. Hän pelkäsi. Hän ajatteli, entä jos menetän kaiken? Entä jos kaikki kova työni katoaa? Mutta Leo ei paennut ongelmaa. Hän päätti oppia. Hän kysyi asiakkailtaan, mistä pidätte Erikin leipomossa? Mitä minä voisin tehdä paremmin? Jotkut ihmiset sanoivat, Erikin leipä näyttää hyvin kauniilta. Toiset sanoivat, hänen kakkunsa on pakattu kauniisti. Leo ymmärsi. Hänen täytyi kasvaa paitsi leipurina, myös yrittäjänä. Niinpä hän käytti osan säästöistään parantaakseen tuotteitaan. Hän oppi tekemään leivästään kauniimman näköistä. Hän osti yksinkertaisia, mutta kauniita pusseja. Hän teki parempia kylttejä. Hän katsoi videoita ja oppi korostelemaan kakkuja. Vähitellen asiakkaat palasivat. Eräänä aamuna vanha mies tuli Leon luo ja sanoi, olen nähnyt monien nuorten luovuttavan, kun elämä muuttuu vaikeaksi, mutta sinä et luovuttanut. Siksi minä uskon sinuun. Nämä sanat antoivat Leolle lisää itseluottamusta. Kuukaudet kuluivat. Leon liiketoiminta vahvistui. Lopulta hän säästi tarpeeksi rahaa vuokratakseen pienen liiketilan. Se ei ollut suuri, se ei ollut kallis, mutta se oli puhdas, lämmin ja täynnä toivoa. Leo antoi sille nimeksi Leon tuore leipomo. Joka aamu Leo heräsi aikaisin. Hän leipoi tuoretta leipää ja avasi leipomonsa hymyillen. Hänen vanhempansa auttoivat häntä. Hänen pikkusiskonsa Sophie, joka oli nyt 11 vuotta vanha, piti asiakkaiden kanssa juttelemisesta. Hänen äitinsä auttoi hoitamaan leipomoa. Hänen isänsä auttoi korjauksissa ja kuljetuksissa. Leo oli onnellinen, mutta hän tiesi, että tämä ei ollut hänen matkansa loppu. Hän halusi auttaa enemmän ihmisiä, hän halusi tehdä perheensä ylpeäksi. Hän halusi näyttää itselleen, että kaikki on mahdollista kovalla työllä. Pian Leon tuoreesta leipomosta tuli kaupungin sydän. Ihmiset rakastivat hänen leipäänsä, kakkujaan ja leivonnaisiaan.
Hänen liiketoimintansa kasvoi ja hänen perheensä oli ylpeä. Mutta elämä koetteli Leoa uudelleen. Eräänä pimeänä yönä, kun Leo oli sulkenut leipomon, hän haistoi savua. Hän juoksi nopeasti sisälle ja näki pienen tulen uunin lähellä. Hän heitti vettä tuleen ja sai sen sammumaan, mutta monet leipomon tavarat vahingoittuivat. Seuraavana päivänä kaupungin ihmiset kuulivat tulipalosta. He tulivat katsomaan, miten Leo voi. Jotkut ihmiset sanoivat, voi ei, mitä Leo tekee nyt? Toiset sanoivat, ehkä tämä on hänen leipomonsa loppu. Leo oli surullinen, mutta hän ei ollut murtunut. Hän istui leipomonsa ulkopuolella ja sanoi, tämä on vain ongelma. Minulla on ollut ongelmia ennenkin ja olen selvinnyt niistä. Selviän tästäkin. En luovuta. Hän hengitti syvään ja teki suunnitelman. Hän laski säästönsä. Ne eivät riittäneet kaiken korjaamiseen. Hetken ajan pelko tuli hänen sydämeensä. Mutta sitten Leo muisti matkansa. Hän aloitti tyhjästä, mutta hänellä oli unelma. Hän teki kovasti työtä, hän oppi, hän epäonnistui. Hän yritti uudelleen. Hänestä tuli vahvempi. Sen sijaan, että hän olisi vain istunut ja murehtinut, Leo pyysi apua. Hän meni herra Andersonin luo ja sanoi, Herra, tarvitsen neuvoanne. Mitä te tekisitte, jos olisitte minä? Herra Anderson hymyili ja sanoi, Leo, sinä tiedät jo vastauksen. Olet oppinut, että mikään ei tule ilmaiseksi. Jatka työntekoa. Usko itseesi. Kun ihmiset näkevät sinun ponnistelusi, he uskovat myös sinuun. Leo tunsi itsensä vahvemmaksi kuultuana nämä sanat. Hän päätti rakentaa leipomonsa uudelleen. Hän ei odottanut, että joku pelastaisi hänet. Hän alkoi myydä taas niillä harvoilla välineillä, jotka hänellä vielä oli. Hän sanoi asiakkailleen, en katoa, minä jatkan. Ehkä voin myydä nyt vain vähän, mutta minä jatkan eteenpäin. Kaupungin ihmiset kunnioittivat häntä. Monet ihmiset alkoivat auttaa. Jotkut antoivat hänelle työvälineitä. Jotkut antoivat pieniä summia rahaa. Jotkut antoivat aikaansa ja auttoivat siivoamaan ja korjaamaan leipomoa. Leo oppi jotakin hyvin tärkeää. Kun teet kovasti työtä, etkä luovuta, ihmiset huomaavat sen. Ihmiset haluavat auttaa ihmistä, joka yrittää auttaa itseään. Muutaman vaikean kuukauden jälkeen Leo avasi leipomonsa uudelleen. Tällä kertaa se oli parempi kuin ennen. Hän maalasi seinät, hän osti uusia hyllyjä, hän lisäsi uusia tuotteita, kuten keksejä ja piirakoita. Uudelleen avajaispäivänä monet ihmiset tulivat paikalle. He olivat iloisia nähdessään Leon hymyilevän taas. Myös kaupungin pormestari tuli. Hän sanoi, Leo, sinä olet todellinen esimerkki rohkeudesta. Olet näyttänyt meille, että kovalla työllä ja päättäväisyydellä kaikki on mahdollista. Leo seisoi ihmisten edessä ja sanoi, kiitos kaikille. Elämä on opettanut minulle, että mikään ei tule ilmaiseksi. Menestys ei tule ilmaiseksi, kunnioitus ei tule ilmaiseksi, rakkaus ei tule ilmaiseksi. Kaikki hyvä täytyy rakentaa kovalla työllä, kärsivällisyydellä ja uskolla. Hän jatkoi, älä anna epäonnistumisen pysäyttää sinua. Jokainen ongelma voi olla askel kohti jotakin parempaa. Siitä päivästä lähtien Leon leipomo ei ollut vain leipomo. Siitä tuli toivon symboli. Ihmiset muista kaupungeista tulivat tapaamaan nuorta miestä,
joka ei koskaan luovuttanut. Leon elämä opettaa meille monia asioita. Ensimmäiseksi, unelmat eivät tule ilmaiseksi. Unelma tarvitsee kovaa työtä ja kärsivällisyyttä. Toiseksi, ongelmat eivät ole loppu. Ne ovat mahdollisuuksia oppia ja tulla vahvemmaksi. Kolmanneksi, auta ensin itseäsi. Kun ihmiset näkevät sinun ponnistelusi, he voivat tukea sinua. Neljänneksi, älä koskaan luovuta. Joskus vaikein aika tulee juuri ennen menestystä. Leo ei rakentanut vain leipomoa, hän rakensi elämän, joka oli täynnä tarkoitusta, kunnioitusta ja itseluottamusta. Ja sinä voit tehdä samoin. Mikä tahansa sinun unelmasi on, älä lopeta sen seuraamista. Muista tämä. Mikään ei tule ilmaiseksi, mutta kovalla työllä, kärsivällisyydellä ja rohkeudella kaikki on mahdollista.